Mikä on sun suurin saavutus elämässä? Varmaan kun pääsi kouluun. Pääsit kouluun? Ne. Se on ihan hienoa. Suomessa kaikki pääsee kouluun. Nyt sä menit sinne. Missä meidän portsari on? Ketä sä oot päästänyt tänne? Täällä on joku... Mihin kouluun sä päätit? Siis varmaan puhutaan jostain muusta kuin peruskoulusta. Yliopisto? Oi! Mitä sä opiskelet sitten? Kaivostekniikka. Kaivostekniikka yliopistossa. Miten siellä niinku, sulla tulee professori ja sanoo, että tähän kaivat kuopan ja sä vedät ylioppilaslakin sillä lailla taakse ja sitten se tupsu tulee aina silmiin. Miksi sä valmistut sitten? Onko vähän epäselvää?